Terve, minä olen se krokotiilimies Irvin. Ja lama on koetellut minuakin niin pahasti, että hienojen käärmeiden ja haiden ja näiden sijasta joudun nykyään tutkimaan mötiäisiä. Siis kaiken maailman sellaisia ihmeellisiä olentoja, mitä ryömii täällä. Ja tuossakin on aivan selvästi yksi. Katsokaa kuinka minä olen innoissani. Siinä se joku koppakuoriainen. Aivan selvästi. Onkohan tuo vaarallinen? Jos se vaikka pistää. No minäpä kokeen. Eipä pistänyt, voi joku. Siitä sai paha kuoriainen. Siis ihan oikeesti. Tuottaja hei. Ei tässä ole mitään järkeä.